innoissaan jostain videon tekemisestä, että mä en niinku pysty meikkaa enkä laittaa tukkaa, koska mä oon niin töpönä, että pääsen tekemään tämän video. Mua varmaan saattaa vähän myöhemmin kaduttaa, kun mä katson sitten tuolta YouTubesta, kun tää video sinne lataa, että ei mikä petolinnon versus on toi muija tuolla, mutta ei kiinnittä siihen nyt niin huomiota. Asia sisältö on mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen. Sisältö on mielenkiintoinen. Mä teen nimittäin tänään MyHeritage-testin. Mä tilasin netistä tämän MyHeritage-kitin. Elikkä tässä selvitetään mun DNA. DNA perusteella, että mistä mun esi-isät on saapununna. Ja mä oon halunnut tän tehdä jo jonkin aikaa, koska mä oon niin järjettömän utelias tyyppi, että mun on niinku tehnyt mieli selvittää tää jo niin aikaa sitten. No nyt tää sattumalta pöksähti mulle eteen ja sit mä ajattelin, että ei hitto, että nyt on hyvä hetki. Tilasin tän tänne Australiaan. Meni ehkä 3 viikkoa, aika kauan. Mutta tää on Jenkeistä tullut, niin kesti jonkin aikaa tänne päätyä pöksöttää, mutta niin se tonne vaan ilmaantui sitten tonne postilukkuun. Ja tätä on jonkin verran ihmiset nyt tässä tosiaan viime aikoina tehneet ja saattaneet löytää jopa uusia sukulaisia tän MyHeritagen kautta. Mullahan ei ole yhtään sisaruksia, niin olisipa hauska, kun kävi silmiä, että tuolla on jotain iskelehtolapsia tuolla jossain. Kauhe, mä saatan sohjaa jotain mieletöntä pankkia. No, vähän epäilen sitä kyllä. Mutta mulla on esimerkiksi yksi serkku, joka on kadonnut jäljettömiin. Mä epäilen kyllä, että mä sitäkään löydän täältä tämän kautta, mutta you never know. Niin, nyt tehdään teidän kanssa tää testi. Sen verran olen vähän tässä nyt cheatannut, että kävin kirjoittautumassa jo sisälle tänne MyHeritage-sivustolle, koska se oli aika työlästä, sinne piti hakata omat tiedot ja vanhempien tiedot ja isovanhempien tiedot. Kaiken lisäksi mä en niin kuin kuollaksenikaan muista mun isovanhempien syntymäpäiviä enkä syntymävuosia, niin mä laitan vähän sinne päin. Mä ajattelin, että kai ne voi jostain korjata sit jälkikäteen. Hehe. Kun mä selvitän tän nyt sitten niin kuin vanhemmilta, että milloin niitten iskät ja äiskät oli syntynyt. Ne on ollut sen verran kauan aikaa jo tuolla seuraavissa universumeissa, että ei ole tosiaan ollut tässä meikäläisen elämässä enää pitkään aikaa. Noniin, avataan paketti. Tämä vaihe, missä nopeatempoinen ihminen, en tiedä kenestä puhutaan.
latex rubber and use the swab head to scrub the inside of one of your cheeks, eli toiselta puolelta poskea pitää raapia sisältä. Pyörittele sitä ja noin 30-60 sekuntia, aika kauan. Sitten se pitää tunkea tuonne pikkusen putiloon ja sulkea huolella. Once the swab touches the bottom of the wheel, break the swab against the inside edge of the wheel, mark a black line, leaving the swab end inside the liquid. Eli näitä niin siis kokonaisuudessaan postiteltavana katkaistaan sitten tuonne pikkuseen purnukkaan sopivaksi. Close the wheel cap tightly. Sitten pitää toi toinen posken puoliskainen rapsutella. Ja sitten ne pitää laittaa tuonne minigrip-pussiin. Ja sitten ne pitää lähettää. Joo. Näin ikkeesti. No ei kai siinä. Ruvetaan rapsuttelemaan. Mä en tiedä, pystyn mä puhumaan samalla, kun mä rapsuttelen tätä posken sisusta. Katsotaan. Täältä päästä tää putkula nyt auki ja... Saamella.
se ihan sama. Näitä tuloksia ei myöskään eikä pidä ottaa maailman eniten vakavasti. Näihin ei pidä hirttäytyä, eikä pidä saada slaagia. Ja jos tää onkin vaan ilpan palpan pilpan palpa, niin ainakin mä saan hyvän ASMR-videon aikaan tästä. Seuraava näytöpulku. Oikea poski. Mitä tänään pitää olla? Mitä? Meinasin juuri tässä
tuosta. Tämmöstä tänään. Nyt menen raapimaan itseni kasaan ja normaalin näköiseksi. Ehkä käyn jopa suikussa, onko tukkaa vähän tällainen pörrö. Kiitos seurasta. Palataan asiaan taas, kun tulee uutisia MyHeritage-sivusta.